bootsit. Niin, kun nää on niin leveät tämmöset lahkeet, niin ei se edes niinku hirveesti näy, että se on vaan toi kärki. Ja mun mielestä toi kärki olisi nyt ihan vitun nais näillä. Kato. Sopis tähän toppiin. Mun mielestä jopa paremmin kuin noi mustat, koska noi mustat olisi tosi tylsät. Näissä on pieni tällainen niinku... semmonen pieni sellainen twisti. No niinku tällaista. Nää on K-kengästä mun muistaakseni. Kettukarki, niin! Ei muuta kuin wow. Onks tästä nyt meidän niinku asu? Nytkö me keksittiin tää vaan ihan täydellisesti? Tarvitsisi laittaa vyötä. Mitä sanot? Tarvitaanko me vyötä? Koruja? Minkälaisia koruja? Laitaanko mä vitusti tällaisia tähän? Niinku tällaisia kärsikoruja, mun mielestä tähän sopii, pitää olla näitä vitusti silleen. Mut minkälainen vyö me laitetaan? Paljon koruja, vitusti. Ja aina kun me ollaan kaikki tällaisia. Laita sitä, laita tota, joo, vittu. Ois täällä, vittu minkälainen vyö mulla voisi olla? Mutta oikein mikä laukku? Onko se tää? No onhan se. Vittu onhan se. Tää on vähän eri punainen, mut silti tää kaikki nyt tää menee niinku näihin bootseihinkin. Vittu. Kato. No onhan se. Onhan se vittu on. Onhan se. Niin laukku on päätetty. No niin, mikä vitun vyö? Mulla on nyt jo hiki, kun mä tässä touhutan teidän kaa. Niin ehkä mulla ei tuu kylmä. Täykky. Ihanaa. Ja ihana kun ootte tälleen haippaa, että mä arvostan. Mulla tulee semmonen kiva fiilis lähtee. Ei oo semmonen tiedätkö. Vaan kun on tälleen yhdessä haipattu, niin on semmonen woo! Love this energy. Mistä löytyy sinun treeniohjelma? No ei löydy mistään muusta kuin oman käden taikuudesta ja ukona huutamisesta. No ei nyt huutamisesta, mutta vinkkivitosista. Vittu kun mulla on vaan niinku periaatteessa pari tämmöistä siistiä vyötä. Mä lähdin tähän vyökelkkaan vasta nimittäin oikeesti alkukesästä, kun mä tajusin, että helvetti nähän alkaa olla muotia, you know. Mitäs mulla on? Koska sit jos se on semmonen liian tylsä vyö, niin sit se on niinku tylsä vyö. Se pilaa sun. I'm from Finland, you know. Miksi mä sanoin tollen, you know? Missäs ne on? Mulla on toiset sellaiset. Missä on? Apua, where are you? My friend. Ärsytää kyllä kun nää valuu nää lasit, kun hiukset tosta pidennykset töppäsee. Tämmönen pinkki nahkavyö. Jeep. Niin, mikä värinen vyö tähän menis? Kun mulla olisi täällä se yksi semmonen oikein semmonen räpätätivyö. Se vois mennä, mutta mun pitää nyt löytää se. Se olisi ehkä se niinku only option here. Miksi mä nyt ollaan vääntää nyt tätä Englishia? Saatte tulla lyömään mua turpaan. Mä olen niin kuuma. I was going to say Sweden, but a little bit close. No, I fucking hate Sweden. No, I don't hate. No mä löysin tän, mutta tää on ehkä mun mielestä vähän liian tylsä. Ja tää ei mene väriin. Tää on ruskea. No joo, kaikki nähdään. Että niinku... Ois niinku... Mutta ei se mene siihen silleen kivasti. Ei niin. Ei vitus. Ulos. Metallia. Mut mistä kun mulla on se semmonen raivovyö, missä se voi olla? Semmonen tiedätkö semmonen Shane type vittu vyö, mut se on vittu torilta ostettu. No se on varmaan se vittu torin myyjä vittu ostanut se saatana jostain Shanein.
Toki sit olisi tällainen niinku oikeesti vittu vaan ennen vanha paska pieni vyö, mutta tuleeko siitä vaan semmonen tyhmä lisä? Anteeksi. Sori, tää kuva kulma. Joo, ei tätäkään. Hyi. Ehkä me nyt mennään vaan ilman vyötä. Vähän kyllä harmittaa, koska se olisi ehkä sopinut, mutta kun nyt ei ole semmoista coolia vyötä. Ja musta jopa tuntuu, että kaikilla on nykyään jokaisessa fucking asussa semmonen extreme vyö, niin ehkä me ollaan nyt vitun different ja ei laiteta vyötä. Mutta koruja perkeleesti. Sopiiks tähän kaulakoru? Kun mulla on vähän silleen vibe, että kun tää on nyt tää kaulaukko on nähnyt tämmönen ja tää on se niinku tässä, niin tähän ei ehkä jopa sovi kaulakoru. Että nämä niinku kivat korvikset ja käsikoruja vitusti. Ai sopii koru? Okei, no vittu laitetaan. Oisko risti vai semmonen... Kokeillaan. Let's test! Huhhuh, siis mulla on ihan vitun kuuma. Olkaas siinä. Oi, mikä byyvy. Laitanko mä tän mun perus aito kultakoruun. Kokeillaan. Sen korttiin. Nyt on vähäksi aikaa otettava nää lasit pois, ne valuu koko ajan ärsyttävästi. Ootapa kun laitetaan kiinnittää. Thank you, Dennis! No joo, mä rakastan kultaa. Se on kyllä niinku joihinkin pinkkeihin asuihin mä laitan hopeata tai johonkin harmaaseen. Mut niinku... Mut sit toisaalta mä mietin sitä kaulakorua, ei vittu näitten kynsienkaan. Missä ne miehet on, kun niitä tarvitaan? Noin. Sitten mä mietin silleen... Mut kun mulla on kuitenkin tää vitun vippipaska. Tässä. Tälleen. Niin näyttääks sit tyhmältä, jos mulla on tässä 1 000 000 korua. Festareille joo. Niin ei haittaa. Ootas kokeile vielä mä ristin sitä meinaan. Mä laittaisin tähän vielä niinku lisäks. Where are you, my ihana? Tuossa. Tää. Katos tälleen.